Heippa kaikille! Tosi monet teistä on pyytänyt multa videopostausta. Ja mä nyt ajattelin sitten tehdä sellaisen, mutta tällä kertaa vähän erilaisen. Eli silloin kun me kirjoitettiin mun kaverin kanssa yhteistä blogia joskus aikoinaan, niin me kuvattiin hirveästi... Pete irvistelee tuo kameran takana vaarastaan. Me kuvattiin hirveästi siis videolle meidän asuja. Yleensä silloin kun me lähdettiin johonkin viihteelle tai jotain. Se oli aina kiva semmoisessa pienessä hiprakassa. Mutta mä ajattelin nyt, että jos mä selviytyisin tästä ilman alkoholia. Eli luvassa olisi siis asua videolle. Ja mä menen nyt tässä kohtaa vähän kauemmas, niin te näette vähän paremmin. Kameraa ei voi siis kääntää toistepäin, koska sit kun mä laitan ne kuvat koneelle, tai tämän videon koneelle, niin sit se näkyy väärinpäin siellä, niin tää on pakko kuvata tälleen vaaka-asennossa, eli mun tarvitsee nyt mennä aika kauas. Sano sit Pete, kun näkyy. Joo. Eli itse asiassa se eilen niin joku lukija kysyikin tästä mun punaisesta takista, että onko mä ylipäätänsä käyttänyt tätä ollenkaan. Mä ostin tän joskus viime keväänä Vaasan tuolta Carlingsista. Ja tätä itse asiassa missä asukuvassa näkynytkään koskaan, vaikka mä oon tätä kovasti käyttänyt. Ja nyt mä päätin sitten sen lukijan iloksi laittaa tän tänään päälle. Eli tää on ainut mun värikäs takki ja mä tykkään tästä hirveästi. Tää sopii mun mielestä nyt tosi hyvin näiden hiusten väriin. Ja niin, tää on aika täydellinen syystakki. Sitten mulla on kaulassa, Pete voi tulla vähän lähemmäs. Kaulassa on tämmönen kaulahuivi, jonka mä oon saanut äidiltä. Tää on itse asiassa jonkun lehden tilaajalahja. Eli ei mikään hirveän arvokas, mutta mun mielestä on oikeastaan ihan kiva yrittää jäljitellä jotain Burberryn kuvasia. Ja sit laukkuna mulla on pitkästä aikaa tää Stockmannilta ostettu Globalin laukku. Tästä mä tykkään kans ihan hirveästi. Mä oon hirveästi nyt käyttänyt sitä valkoista laukkua, vai ootteko huomannut? Se on nykyään mulla joka asussa. Niin ehkä tääkin on nyt kivaa vaihtelua. Sitten takin alla mulla on ihan perus tämmönen musta toppi. Ja sitten nää mustat housut, jotka on ostettu nää Veromodasta. Ja sitten kengät. Pete, älä mene noin kauas. Kengät on varmaan nämä, mitkä löytyy kaikilta, eli Hennesin rusettitossut 10 eurolla. Joo. Mut se oli sellainen tänään, ei mikään erikoinen asu, mutta te kun olette aina niin näitä videoita toivonut, niin mä ajattelin nyt sitten, että jos nyt tän kerran. Mut sanokaa nyt ihmeessä, että mitä mieltä te olitte tästä, haluatteko te kenties tämmösiä videoita lisää? Koska mun mielestä on aina paljon parempia kuin pelkät höpöttelyvideot. Mutta ei mulla muuta tällä kerralla. Heippa!